Vaan kaikille ja kiva nähdä. Musta tulos vlogaaja YouTubeen. Ja mulle ei tästä taustalla nyt tässä videossa mitä musiikkia on tulossa kyllä. Ja kommentoikaa sitten tässä lopussa tonne alas, että millainen video oli ja semmoista. En oo mikään semmonen niinku mun ikäistä, että kattokaa mulla tämmönen. Ja joo, et vinkkejä ehkä itselleni ja teille, niinku vaikka tienkin. Ei kannata kuvata kaukaa. Niinku esim. Täältä moi ja tämmöstä ja tai ylhäältä moi. En jostain siitä. Tai näin läheltä. Joo, moi kaikille ja mitä kuuluu ja semmoista. Joo, siinä oli vikki. Mut päästään asiaan. Siis eli musta on tulossa vlogaaja. Tää on mun eka video. Toivoisin tykkäyksiä, tilaajia ja semmoista, että levittäisitte eteenpäin tätä mun tyyppiä, niin saisin ehkä tilaajia ja tykkäyksiä. Ja videoit on tulossa kaikki haastevideoita, kavereitten kanssa videoita, pikkuveli esiintyy ehkä jossain, jossain. Ei todellakaan missään kaikissa. Ja kaikki ihan muuta vaan kaikki. Sitten kokkivideoita tulee ja jotain urheiluvideoita tai jotain. Ja semmoista, että asusta kaikki tämmöiset lötköt. En tykkää kireistä jutuista. Mulla oli hirveät paineet joulujuhlassa. Ei. Se ei vaan käy. Joo, ja mä kuvaan nyt puhelimella ja jos on huono laatu, niin kommentoikaa sekin alas. Ja videoit tulee myös postivideoita, jos mä saan postia joskus. Ja silleen. Okei. Aika hyvä taustamusiikki muuten. Joo, mut ehkä ei kai tässä videossa muut oo. Joo, mut moikka vaan ja sitten sanotaan heipaat!